hyvää huomenta päivää. Tervetuloa City Skylines 2 ja 4-varpaan pariin. Mitä mä oon tehnyt off-kamerana? Jumalattoman koulualueen ja nyt mä kärsitään jostain syystä jäteongelmasta. Tämä tein ja uudistin näitä risteyshommia täällä. Mä en kyllä ymmärrä, miten tähän siltaan tuli mutka. Mutta se ei haittaa yhtikäs mitään, nimittäin tää toimii. Tää toimii sakutin hyvin tämä risteyshomma. Mä en oo ihan tyytyväinen näihin. Mä haluun jonkun verran näitä smoothailla näitä pätkiä tässä off-kamerana. Hyvä korjailla just näitä. Miksi tuolla on tommonen mutka ja tuolla on samanlainen ongelma. Mä laittoin tänne, kun meillä on täällä nämä, täältä löytyy mineraaleja, täältä löytyy öljyä ja täältä maatilahommia. Niin mä laittoin tänne nää valmiiksi. Mutta seuraavaksi mun pitää ratkaista, miten me päästään tänne maatilalle. Koska mä en millään haluaisi laittaa niinkö tänne, mun piti tuolla laittaa toisinpäin, mutta sitten mä ajattelin tehdä pitempi reitti tänne maatilalle. Jee. Joo. Mutta mun pitäisi suunnitella tähän jonkinlainen liikenneympyräsysteemi. Näihin sellainen, mikä ei ottaa, nämä on ihan ok nämä. Mutta kun. Ne ei ole hyviä. Mitä mennään tänne moottoriteille. Okei, nää on kakkosia. En halua kompleksikurveja. Enkä tuplatietä. Okei. Mä haluan mennä niinkö tänne. Otetaan 100 metriä. 96. Sitten tehdään 96. Saataisko me silloin tähänkin se 96? Näin. Ja noin. 96. Tehdään tänne sama. Me käännetään tää oikein päin. Sitten tulevaisuudessa. 96. Ja se on 90 asteen kulma. Tänne sitten se myös 96. Näin. Otetaan tästä myös 96. Joo. Tänne sitten 96. Näin. Katsotaan. Haluan 90 aste. Noin. Sitten tästä mennään 96. Saadaanko me nämä menemään näin? Tää on nyt 90 aste. This not working really well. Okei. Okei. 96. No, nyt meidän pitää kääntää tämä. Wow! How I do that? Really? Otetaan tämä pikkusen kauemmaksi tästä. Nyt meillä on hirveä liikenneympyräongelma. Okei. Mä haluan snappingin pois, että mä saan tuon nyt tuosta suurin piirtein. Otetaan vielä tollaan. Nyt mä haluan snappingin takaisin. Tehdäänpä tämmönen 100 metrinen. Vai olisiko 50 metrinen ihan hyvä? 50. Saadaanko me ihan just 52. Sitten otetaan 90 astetta tähän. Tuleeko tästä aivan liian pieni? Tuohon otetaan tuo 90 asteen kulma. Noin. 90 astetta tuohon. Ja tämäkin 56. Noin. Otetaanpa tähänkin sitten 56. Näin. Pystytäänkö me ihan oikeasti tekemään ympyrää tässä pelissä? Es. Mä en ole ikinä edes tutkinut asiaa. Mitään kaiken järjen mukaan, kun kaikki kohdat kääntyy saman kulman, niin niistä pitäisi. Voi vittu tota numeroiden määrää. Okei. Sen pitäisi olla nyt täydellinen ympyrä. Kyllä. Miksi te ette halua mennä samaan kohti? Are you kidding me? Okei, katsotaan. Pystyttäisikö me muuttamaan tämä kolmihaaraseksi? Miten tää tuo mukaan näin tekee? Mä haluaisin tähän semmosen hyvin yksinkertaisen tästä
reitistä. Näin. Mutta nämä yhdistyy tähän jotenkin typerästi. Näin. Okei, meillä on kolme kaistaa siellä. Me pitää kääntää tätä toiseen suuntaan meneväksi. Se voisi korjata paljon. Okei, koska täältä tulee ja täältä lähetä. Joo. This look fucking ugly, mutta... No. It's a game. Tää ei tuu toimiin tämä kohta. Oho. Pitäisikö me ihan suosiolla tehdä niinkö, että otetaan... Meillä on täällä nämä kulmat kummitkin. Niinkö näin. 36. Anna... 64. Ei tuu toimii sekään. Tämä on, idea on hyvä, mutta tää tulee olemaan yllättävän vaikea toteuttaa. Joten annetaanpa sitä nyt olla ja vetää vaan tänne tämmönen ihan vaan setäkin, jos no autoidiotit päättää tänne päätyä, niin ne nyt pystyy sitten kääntyy. Okei. Okay. Se on muuten hyvä tässä vaiheessa varmistaa, kun kolme jaksoa nauhoitellut. Onko sulla mikki päällä ollut koko aikana? Että mulla on vähän vanhemmassa hubissa tää mikki kiinni. Se on aina ongelmoinut. Katsotaanpas mitä ongelmaa meillä on. Kaupunki on hyvin hyvin varakas, se ei ole ongelma. Unreliable mail service, taas! Okei. Okei, katsotaanpas mikä meillä on mail-tilanne. Tuolla, täällä. Tarvitaan... Tää uusi tehdasalue. Oli... Tehdä, huusivat niitä, mulla meni hermot tehtaisin, mikä teki tämmösen mega-alueen tänne. No, laitetaan nyt siihenkin, kun kerran haluatte. Näin nyt niin kalliiksi tunni. Are you kidding me? Okei. Okay. Ehdottomasti me muuten tarvitaan tänne koulualueelle. Kyllä niin pitää pystyä nyt lähettämään äitiänsä kuvia tota nonne postissakin. Äitillensä kuvia siis. Post office. Okei. Okei. Tällä hetkellä me ollaan... Pistetäänpä nopeammaksi pyöriä. Katsotaan miten täällä... Unreliable mail service. High crime rate. Mulla olisi nyt tää poliisin headquarters. Tää antaa aivan jäätävän. Tää niinkö kyllä varmasti auttaisi, mutta kun me tuotetaan tällä hetkellä ihan kohta... Emme tuoteta, että enää vittyy ketään tonne tappiota. Mä just katsoin lusikan uusimman jakson tuossa. Oliko se... Se on 7. Mulla on tuossa vielä... Olisiko me laittaa tää poliisin headquarteri niinkö tänne näin? Olisiko se parempi tässä? Näin. Se antaa valtavan katteen. Ja... Prison availability. Okei, me tarvitaan vankila. Okei, me annetaan tälle helikopterit. Krake expansioni ehdottomasti. Ja... Mikä tämä... More sales. Siinä onkin hyvä paikka. Näin. Mulla on... Saa olla 50 vangille tila... Oh my god. Miten täällä voi olla ruuhka taas? Siis... Tää on kyllä taas niinku ruuhkasimulaattori tää peli. Sen mä sanon suoraan. Koska... Noin. Pistetään ton kokoinen siihen. Mä en tuu ikinä ymmärtää miten nää onnistuu saamaan ruuhka-aikaiseksi. Suuri osa näistä, mitä mä oon huomannut, niin nämä idiotit saattaa ihan oikeesti niinkö täällä risteyksessä. Jos ne haluaa mennä suoraan, niin ne saattaa... Just, täällä onkin hyvä esimerkki. Pitäisiköhän me tätä kaistanvaihtohommaa nostaa vähän kauemmaksi? Auttaisikohan se asia? Toivotaan. Niinku päivitetään tätä pätkää vähän tänne pitemmälle. Jos ne vaihtais kaistan tuolla aikaisemmin. Ja laitetaan tuohon tuollaan kolmen kaistaa. Ei! Täällä, kato. Täällä on just täydellinen esimerkki, miksi tän maailman ärsyttävin homma. Ne, kaistavaihto tehdään... Miksi mä osoitan täällä niinkö... Niinkö... Täällä. Kaistavaihto tehdään... Tässä.
kun niillä on täällä näin paljon tilaa, olisi tehdä. Osaat älyä tehdä, mutta... Tämä idea... What? Petrochemicals. Okei. Okay. Okei. Okay. Karpaketrukki. Siis, mutta siis tämä logiikka tässä pelissä. Nöp! Mä haluan tehdä kaistanvaihdon tossa. Ja mä oon sillä... Mun aivot on sillä... They just tilt! Okei. Okay. Täällä on taas tosi hyvä esimerkki tästä. Mä oon aivan varma, että suurin osa tästä porukasta haluaa mennä tästä tänne. Joo. Mitä mä just pääsin sanomasta. Ja ne vaihtaa kaistaa tässä. Okei, katsotaanpas, pystyttäisikö me noin päyttää tämän koko homma pitemmälle. Ihan tänne sillalle asti, jos mä älykääpiet sitten älyäiset. Mitä te voitte tehdä sen aikaisemminkin? Nope! Nope! Me teemme sen tässä. Kato, viimeinen mahdollinen kohta, missä tehdään. Okei, tehdäänpä tommoin. Rikotaanpä tosta tie, jos siinä onkin joku tommonen bugi. Ei syytetä idiotismia, vaan sitä, että... Noin. Noni. Let's see. What the fuck? Just happening. Siinä oli joku glitsi siinä kohi. Siinä oli varmaan joku node tai joku vastaava tossa, mikä aiheutti ton. Okei, mulla on kyllä näin motarien kanssa paljon fiksaamista, täytyy myöntää. Mutta näillä näkymin se näyttää siltä, että nää kuule idiotit oppi. Kai sitä vaihdon tekee oikein oppisesti. Mä olen jostain syystä tässä vaiheessa huolissaan näistä idioteista, jos ne jatkaa tätä hommaa. Okei, mun FPS on nyt tosi alhaiset rupeaa olemaan tämän kaupungin koon takia. Mä oon tosi pahoilla, jos se teitä häiritsee. Se on voi. Antakaa niitä kanavan superkiitoksia, niin mä saan joskus hommattua. Kekähän näytön ohjelman päivitys on. Mulla on kumminkin ihan kohtuukone, että tämän pelin pitäisi toimia. Täällä on... Mä rupesin miettimään, pitäisikö me laittaa slip lane tästä tonne meneville. Ihan sen takia niinku näin. Saataisiko semmonenkin jostain tosta tollain? Niinkö näin. Ja nostettais tuohon tää kanava tällaista määrää. Okei, tää peli on ihan oikeesti ruuhkasimulaattori. Ja meillä on 13. Pitäisikö me muuttaa tää pätkä 4:lle? Näin. Pikku pätkä siinä 4:lle. Eli niillä on 2 tonne ja 2 tänne. Ja tuo pätkä me voitais muuttaa 1:lle. Näin. Ja me laitetaan tähän, että tästä ei saa vasemmalle kääntyä. Niinkö tähän näin. Sitten se voi mennä suoraan, eli ne voi tuolta kyllä tulla tänne. Miks tää? Niin on, kun se on ympyrä. Noin. Ja tässä on ideana semmonen toive, että please, älkää olko idiotteja. No, mikä nyt voi olla aika maharaton toive, mutta tämä on onneksi vain videopeli, onneksi. Noin. Nyt se on. Musta tuntuu, että meidän on parempi laittaa tähänkin slip lane täältä. Tämä menee ohi reille, niin nyt tää menikin tämmöisestä, että hei, tällä kertaa mä tutkikin johonkin mikään näitä idiotteja vaivaa. Mulla oli väärä työkaluhomma päällä. Sinällään se, tai siis tää tientekohomma.
Noin. Sitten me tehdään tähän tämä kääntymiskielto. Okei, ne saa mennä suoraan. Joo. Sitten me muutetaan. Siis tää on se perusristeys, että mä nyt muokkailen vähän mun mielestä järkevämmäksi. Se on eri asia näin idioottien kanssa, että mikä näistä on järkevämpi. Joo. Näyttää, että rupesi toimimaan vähän paremmin. Noniin. Oh my god, nyt me päästään testiin. Nyt katsotaan, mitä nämä idiotit touhuavat täällä. Oh. Are you kidding me? Tuo menee loppujen lopuksi erittäin. Kohtuullisen perseille. Sieltäpä tänne vähän kauemmaksi kaistaa. Annetaan näille tänne kolme, että niillä on pikkusen aikaa, kato, ruvetaan täällä niin sellainen suunnittelemaan kaistanvaihtoja. Okei. Okay. Noin. Itse asiassa näyttää vähän parantamaan. Tätä tekoäly ei ole ihan parhaimpia näiden. Oh my god. Mitä täällä on menossa? Ruuhka? Miten? Koska idiotteja ratissu. Eli. No niin, katsotaanpas miten nää reagoi tähän korjaukseen. Sori. Tää on nyt tämmönen, että hei, let's fix stupidu. Stupidu. Okei. Periaatteessa tääkin pätkä voisi olla kahta, koska se haarautuu tosta. Voisi helpottaa tätä liikennehommaa jonkun verran, kun ne pystyvät tässä jo valikoimaan tänne, että mihin menevät. Okei, tuossa keskellä on nyt mahdollisuus, että niin ei tarvitse vekslailla hirveästi. Katsotaanpas, mitä ne sanois tästä kahden muutoksesta. Myös. Ja näin. Ja sitten jos me laitetaan tähän pätkä neljään. Niin näin. Näin. Niin se yhdistää 2-2. Sitten me tiputetaan tästä kolmeen vähän matkaa. Ja okei, meillä on tossa kolme. Tuohon me tarvittais ehkä neljä kummiskin. Joo. Sitten me laitetaan pikkupätkä tähän kolmeen tänne. Joo. Okei, se rupeaa saattaa toimia. Toivotaan. Oh my god! Nää tulee toisesta kaupungista nämä taksit. Sitten on tekemään linja-autoreitti, sulle mikä kulkis kaupungin ulkopuolelle. Yes. Okei, okay, kyllä. Bus stationi. Meillä on stationi, mutta mä oon käyttänyt tältä kaikki paikat, niin me pitää varmaan laajentaa tätä. Mä oon ihan varma, että mä laittoin edellisessä jaksossa tänne. Nyt pitää käydä läpi. Joo. Okei, okay, meillä on nyt tämä lainettu. Mä haluun tehdä nyt täältä reitit. Niin ulkopaikkakunnille. Eli me tehdään ensimmäinen tänne. Ja tuodaan täältä tää takasi. Okei. Okei. Okay. Tiputetaan määrä. Koska tää ulkopaikka, ulkoreitti, me laitetaan tuo paljon. Saa olla
Tuo, ehdottomasti. Sen jälkeen mä teen... Mä haluan vaihtaa tän värin. Meillä on aika lailla kaikki käytössä. Ton värinen. Tää vähän vaalempi tollanen. Joo. Muita nimeitä nää jossain välissä kaikki. Sitten... Mä en ois hoksannut tätä aikaisemmin, että meillä on nämä... mahdollisuudet. Oi herranen aika. Okei. Okay. Katsotaan miten tää vaikuttaa tuohon taksiliikenteeseen. Koska ne on nyt ongelmatekijä ihan... Mä tarvin myös uuden bussiaseman näköjään, koska mulla ei ole enää bussia. Ja me pistetään... Okei, 15. Tarvitaan, ja sun tulee 15. Myös, katsotte ulkoreitti. Noin, ja me tarvitaan toinen bus-depotti. Bus-depotti ehdottomasti. Where to heck I'm gonna... puttis. Olisiko meillä täällä sopivasti tilaa? Ei ole tietenkään, eikä sielläkään. Tuolla on tuo jalkapallokenttä. Sinällänsä se ei tossa haittaa mitään. Okei, tänne me halutaan myös sähköbussi-update. Meillä on Swatmantasen depo, bus-depotti meillä on jo tässä. Sitten on kaikki. Joo. Koska nuo liikkuu kato ulkopaikkakunnilla nuo, niin mä haluan siksi ne tota nonnia olla tollasella. Mut me laitetaan tännekin täällä, tännekin, tänne laajennus. Okei, mä älyisin, että mä voitu tuohon laittaa lisääkin. Noin. No nyt kolo... Okei, no niin. BF Details. Tämän väri meidän pitää muuttaa. Purppura. Joo, erinomaista. Okei. Okay. Tää on kyllä jossain määrin koomista, niin kutsutusti tää homma ko... What the heck you doing, guys? Musta tuntuu, että busseilla on vähän henkisiä ongelmia nytten. Kun... Mä en saa kysyä. Pystyttäisköhän me laittamaan tähän niinkö bussilinja? Erikseen ei. Tää on... No okei, annetaan olla. Katsotaan miten käy. Okei, meillä on nytten High Density Commerce siellä. Oh my god, tää rupeaa näyttää jo kaupungilta. High Density Commerce tämän niinkö just näille tarvetta. Ja mä yritän tätä aluetta laajentaa tälle kaikesta korkeimmalle, koska mä voin. Ehdottomasti tämä muuten pamahtaa tällaiseksi. Kiitos. Nyt sitä pitäisi vähäks aikaa olla. Anteeksi, oli käsiruu, ette aivastus tulossa. Älä aivasta. Noniin. Tää on nyt tämmönen random jakso. Mä kyllä taisin luvata, että me tehdään tässä jaksossa, mutta mulla on nyt niin paljon ongelmia. Plus mä en saa unta ja kello on tällä hetkellä 3 aamuyöstä. Mutta renderöi ja nyt maanantai jaksokin tässä. Onkohan tää 7 vai 6 vai 8 tää jakso? Jipii! Mutta mä just katson lusikan 7 jaksoa. Sillä oli alle 10 tonnia asukkaat. Yps. Me mennään vähän eri tahtiin. Ja varmaan Juho lusikalle... Okei, mikä mun jätehomman ongelma? Mulla oli yhdessä välissä jäteongelma. Okei, me nyt pystytään prosessoimaan aika hyvin. Mutta eiks meillä ole täällä... Mistä on waste prosessi? Mitä on... Tää on joku tämmönen spesiaalirakennus. Se vähentäs... Tais 50 tonnia kuussa pystyis hävittämään. Okei, meillä on myös radiot. Riisis vaikka näytäis mun Intel University Studies. Värilaatikko, okei. Okei, meillä ei oo disasterit päällä, niin tuo kovin tärkeä. This is control. Tuo, helta.
just keeping sitten shelter educated. Okei. Tulta meillä on kaikki. Täällä taas mä en näe. Tuo me voitais avata. Geotermali, solaari. Meillä ei oo oikein gas poweri. Tuo me voitais tulevaisuuden kannalta. Ja tämä, koska me kaivetaan kohta oma koali. Niin, meillä on 6 pointsia, tutkitaan vähän. Tää vähän vaikuttaa siltä, että me tarvittais, mutta tuolla. Poliiseilta. Prisoni. Prison, kiitos. Koska meillä on nyt. Okei. Holy moly, tää on iso. Jipi. Ja tää tuottaa. Tämä on 300. Tuottaa yksi tällainen, tuottaa 20. Meidän käyttö on tällä hetkellä noin 200. Arvatkaa mitä me tehdään. Tehdään vähän päivityksiä meikäläisten virrahommiin. Ihan pikku päivityksiä, älkää hätäilkö. Tää on ihan pieni päivitys. Me vaihdetaan yhteen isoon. Vaikka tää kuukausimaksultaan aika varmaan tulee kalliimmaksi. Mutta mä näen tän tässä näin. Pitempi asteisena. Plus Kolstorakearti. Oh, 100 megawattia saa lisää. Reduce air pollution products the plant. Okei, koska mulla on jo ja toi. Nyt meidän sähköntuotanto ei pitä olla hetken aikaa vaarassa. Me exportetaan 400 megawattia. Kyllä, mä haluan ton padonkin, jos pystyy tähän pystyy tänne johonkin tekemään tän padon tänne näin. Jäi. Täällä on pari tällaista. Okei, pystytäänkö me ostamaan näitä alueita? Sitten mä katoinkin just tänne asti. Kyllä, me voitais joku pato sitten homma tehdä johonkin tänne tästä. Tum. Tai sitten ei. Okei. Arvatkaa häiritsee, kun mä näin tästä, kun ei oo mun. Mä en tiedä, se oli tuhlailua, me ei ois tarvittu mitään ikinä. Tuo kakojen linjassa häiritsee. Täällä meillä on ihan hyvä tilanne. Nuo häiritsekö, mä enpä saa noita. Okei, okay, noin. Hetkinen. Me saan täältä muuten vettyä sitten ulos. Reitti myös. Sori. Koska mä haluun vähentää tota meidän päämoottoritien kuljetusta. Nyt meillä on täältä mahdollisuus tehdä ulkoreitti tonne. Okei, mä just täällä just vittu rumaa siltä. Aivan sikarumaa siltä. Pystyttäis me päivittämään tämä? What the fuck? Two-lane highway. Tää on niinku kahdelle tielle. Tää on niinku two-lane haikki. One way. Nää on niinku, siis ihan oikeesti. Meillä on siltapuloa tässä pelissä. Mä vaan toivon, että tää muuten helpottaa sitten tuo alueen ruuhkia, kun ne pääsee nyt täältäkin kulkemaan. Kamppeet. Mut mulla on tunne, että meillä tulee tässä kohin ongelmia. Tämä liikenneympyrä tulee olemaan jumissa. Joo. Meillä on nyt useampi reitti tänne kaupunkiin. Tää liikenneympyrä tulee olemaan kuseessa. Mä oon ihan varma siitä. Katsotaanpa mikä meidän hätävararatkaisu olisi. Ei tule toimimaan. Tässä kohin vai? Tulisko? Me voitais tehdä täältä semmonen pum ratkaisu. Tai sitten toivoa, että me ollaan tän kanssa ei olla kuseessa.
Origin Destination. Hei, mä haluan seurata sua vähän aikaa. Koska näyttää siltä, että sä oot menossa vaan läpi mun kaupungin. Tie tuli tos kova homma kyllä tällaisissa paikoissa, missä selvästi näkee vaan, että joku muu käyttää sun tota nonni palveluita. Mutta, mä hörppäsin tässä vähän. Kolaa! Mä en tiedä, mulla on joku extra kola himo nyt menossa. Noi. Okei. Se elee sieltä. Joo, se menee tänne. Tää ei oo mun pussi. Mä tiedän sen. Oh my god. Miksi täällä on sähköpula? Joku kertoo mulle. Tuolla on syypää. Mun pitää näköjään, koska mulla on täällä sähköntuotanto lisääntynyt niin paljon. Katsella tänne jokin tällainen voimavirtahomma. Mutta onneksi näin nyt ei ole iso homma. Niinkö tästä näin. Noin. Jep, se korjas ongelma. Joskus nämä on ihan hyviä, nämä transformerit, koska se on ihan loppujen lopuksi ihan realistista, että ei kaikki toimi. Okei, mulla on ihan okeis tilanne ja mä edelleen odotan sitä 1.012 päivitystä. Jos meillä ei ensi kerralla ole miljoonia ongelmia, niin me ruvetaan tekemään tätä teollisuusaluetta tänne, uutta. Näin. Täällä meillä on öljy nimittäin. Täällä meillä on... Oh my god. Arvatkaa kukaistaa hommaa lisää aluetta. Näin. Koska... Tuonne iso öljyalue. Meillä on metsää. Tuossa otetaan nuokin. Noin. Okei. Sitten me mennään tänne mun terraformeriin. Haluan 100% sen tästä. Mä vihaan tätä, että kun nämä mapit on tällaisia. Moi. Olen epätasainen. Ja sinun pitää muokata mun. Voisit sä nyt ihan oikeesti ottaa sen korkeuden, mikä mä määritin sulle? Näin. Okei, tehdään vielä näin. Mä tiedän, tää pilaa. Kunnioitan ympäristöä. En! Nyt se näyttää tyhmältä se mapireno. Sitten näyttää se on mun kaupunkia. Naapurikaupungissa varmaan, mutta mihin helikotti se puolikas vuoresta hävisi? Mitä helikotti on tapahtunut vuoden toiselle puolelle? Sillä, hei, jokin valtava monsteri tuhosi juuri. Kyllä mä sitä jo jossain välissä nyt tässä muuttailla näitä laitoja, jos me pystytään. Mä vaan en tykkää tästä hommasta. Pitää vuoria tunkea. Mä haluun flatin mapin. Ihan oikeesti siis. Täys flatti. Kiitos. Eiköhän niitä tuu sitten, kun nuo modit rupee taas pyörimään, niin kun on flat mappeja. Okei. Noniin. Mutta hei! Meille kun 34 minuuttia, olenko minä ostanut vahingossa tuosta keskeltä alueen? Kyllä. Olen... Tunne itseni muuten just idiootiksi. Oho. Jaha. Täällä on tapahtunut onnettomuus. Ja se tukkii koko liikenteen. Mikä helikotin näitä takseja vaivaa. Mutta hei! Eiköhän me tällä kertaa tämä osa pystytä päättämään tähän. Ja katsotaan seuraavassa jaksossa, mitä me tekisimme. Mä oon näköjään ostanut vahinkoalueelta, mutta me tullaan ostamaan koko mappi, sen tavoite. Katsotaan, mitä me tehdään seuraavassa jaksossa. Muistakaahan painaa ehdottomasti sitä tykkäysnappia. Heittäkää kommenttia. Vähän kuppala! Ja toivotaan, että kukaan ei saa tällä kuppaa. Office-demantti laskee onneksi. Me nähdään... Seuraavassa, painakaa sitä tykkää-nappia, heittäkää kommenttia vähän kuppalalle. Ja katsotaan tuota teollisuushommaa ensi kerralla vähän tarkemmin.
Meillä on tässä hyvät lähet tuolla öljylle. Maatalous myös pitää pirkaista varmaan. Me tarvitaan ehdottomasti lisää kanahommaa. Tarvitaan holy moly, me tarvitaan lisää tätä. Mikä tää onkaan? Greinejä, viljaa. Siksi me tuotetaan tappiota, kun me joudutaan näin paljon ostaa näitä. Meillä on kohta 60 000 asukasta. Me nähdään seuraavan osan parissa. Neli kiittää kaikkia katsojia. Painakaan tilanappi. Mä teen tänne mitään hetkeksi pyörimään. Pien pikku tauon tässä. Jätän tän pyörimään. Nauhoittelen sitten teille lisää. Ja täällä on taas sähköpula. Ja nauhoittelen teille sitten lisää. En haluaisi tänne transformeria tänne yliopistoalueelle, mutta kai se on nyt pakko. Näin, mutta mä nauhoittelen teille heti lisää, mä pidän pikku tauon tässä, mä tän pelin pyörii. Aika lailla tästä Samuelta lähetään sitten eteenpäin. Noin. Neli kiittää kaikkia katsojia. Aivan mahtavaa olla. Voitte jättää superkiitoksiakin videoon. Kyllä meillä on superkiitokset nyt videossakin, jos te haluatte tukea toimintaa. Mä pystyn sitten enemmän keskittymään tähän. Me nähdään seuraavan parissa sun nyt neliltä. Moikka! Moi! Aivan mahtavaa! Märkää aikaa kaikille. Onko märkämistä johtuen teille vain? Se on nytten moi moi.